Joo, tässä taas. Tuntuuko joskus, että ihmisillä on vain ensimmäisen maailman ongelmia? Tässä on YK on tällainen komitea, joka on se niin kuin yrittää saada niin kuin naisiin kohdistuvan syrjinnän ja muura vähentämään sinänsä. Se on päättänyt Japania nyt höykyttää siitä, että Japanin mediassa olisi mukaan sukupuoleen perustuvaa väkivaltaa ja naisiin kohdistuvaa niin kuin, väkivaltaa etupäässä. Erityisesti pelit, manga ja anime sinänsä. Nämä on hyvin huolestuttavia juttuja, joihin YK pitäisi ehdottomasti puuttua. Varsinkin naisten oikeuksien osalta. Ei sillä ole merkitystä, että Japani on niin kuin äärimmäinen sen turvallinen ja rauhallinen maa tilastojen mukaan. Miten se, onko se maailman rauhallisempia maita, että siellä ei paljon rikoksia tapahdu, tämän tyylisiä tai muita vastaan. Tietenkin siellä on oma pimeä puolensa, mutta suhteellisesti niin kuin, ei ole kovin pahoja ongelmia Japanissa. Mutta Japani on kai tässä YK näille järjestöille kai turvallinen hyökkäyskohde. Koska haluatko mennä käsittelemään sitä, että ai niin, kuinka monelle naiselle tehdään ympärileikkaus ja missä maassa? Onko Egyptissäkin 9% naisista ympärileikattu ja sen pahoksen ympärileikkauskulttuurin takia tai muita vastaavaa? Tai mitkä on naisen asema niin kuin, no, Afganistanissa tai muualla? Tai miten Lähi-idän maat yleensäkin? Ai niin, ne istuu YK niin kuin tärkeissä elimissä, varsinkin naisten oikeuksissa ja muissa, eikö siinä ollut jotkut Lähi-idän maat sinänsä. Tai muutenkin, minkälainen väkivalta ja muita naisia kohdistuu esimerkiksi Afrikan maissa tai jossain muualla, että niiden oikeuksia ja muita, mutta on paljon turvallisempaa tehdä tämän niin kuin japanilaisiin peleihin, manga ja animeen. Niin, ei katsota vaan, tämä on vaarallista kulttuuria, niin kuin katsota, no, amerikkalaista hip-hop-kulttuuria, minkälaista sanotusta on, mitä esimerkiksi eurooppalaisissa tai amerikkalaisissa peleissä, eikö siinä ollut jossain, eikö se ollut se, mikä se Baldur's Gate-peli, jossa kuulemma hienona sellaisena intiiminen aktina oli se, että yksi pystyi muuttumaan karhuksi ja sillä tavalla hoitamaan, ja oikeasti oli kuolema. Eli tämähän on hyvin vaarallista, että nytten, kun ehkä tässä on tietynlainen paine, että kun japanilainen sarjakuva, anime ja manga ja piirrostyyli ja muita, ja Koreastakin on nousemassa ja muita vastaavaa, kun länsimaat on itse ja amerikkalaiset on tunaroinut oman sarjakuvateollisuutensa ja muita, kukaan ei lue niitä. Niin nyt katsotaan, että hei, noi on vähän tietynlaisia ja muita, niin hei, tässä nyt naisia kohdellaan huonosti ja muita sukupuolia sinänsä, no kyllä ne ei pystyisi päättämään itse, mikä on nainen kai sinänsä. Mutta tämä on nyt hyvin tärkeää, niin kuin Japania ja sen viihdeteollisuutta höykyntää tästä, että katso, se on hyvin vaarallista sinänsä, ja niin kuin sanoin, se on turvallinen maali, koska jos sä rupeat kritisoimaan jotain muita maita, niin kuin Kiinaa ja muita, joka sterilisoi niin kuin vähemmistönaisia ja muita vastaavia, puhumattakaan niin kuin kaikista muusta mukavasta, mitä tapahtuu, niin siitä voi tulla ikävä niin kuin palauteposti, että on turvallisempaa demokraattista maata, jossa on sananvapaus ja muuta tällaista niin kuin kritisoida, koska jos sä rupeat käymään diktatuureja vastaan ja muita vastaavaa, tällaisia vahvoja tahoja, joilla on uskonnollisia ideologiassa tai aatemaailmassa hyvin herkkiä sinänsä, että ne hyvin rajusti voi ruveta vastustamaan ja lähettämään paluupostia, niin se on hyvin vaarallista mennä sellaista kritisoimaan. Tämä on vähän niin kuin se koulukiusaaja juttu ja muita vastaava, että on turvallisempaa sitä pienintä ja heikointa mennä hakkaamaan, koska se ei tee mitään. Et sä sitä isointa korstoa siellä, joka ehkä kantaa jotain teräasetta tai kättä pidempää muutakin sinänsä, koska se on hyvin vaarallista. On paljon turvallisempaa valita tällaisia pehmeitä maaleja, jotka ei välttämättä hyökkää takaisin sinänsä. Ja sitten saa YK:n työntekijät saa hyvän mielen, että ne pystyy tällaista tekemään sinänsä. Tässä kaikki. Jatko.